Terve! Nyt ollaan vanhainkodilla ja nyt olisi tarkoitus tutustua vähän tarkemmin tähän vanhainkodin toimintaan tai siihen toimintaan, mitä tässä vanhainkodissa on ennen ollut. Nyt ollaan vanhusten talolla. Siinä on jälkiasennettu hissi. Ja sitten tästä pääsee rappusia ja luiskaa pitkin tuonne asunto-osastolle. Eli tässä on nyt sitten toinen ovi tänne sisäpihan puolelle. Ja nyt sitten jatketaan asunto-osaston puolelle. Tässä lukee tukikotu. Tässä viimeisenä toimi semmoinen kehitysvammaisten yksikkö. Ja sitten jokaisessa osastossa on tämmöinen takkahuone. Tässä on vähän pimeetä, mutta voidaan sitten myöhemmin katsoa sitten paremmin, kun täällä on jokaiseen osastoon kuuluu tää tämmönen takkahuone. Ja sitten nämä huoneet oli näillä välikäytävillä. Ja nyt tullaan tähän toiseen takkahuoneeseen. Tähän on jälkeenpäin sitten rakennettu tällainen keittiö. Ja sitten tässä on näitä huoneita. Tässä ylimmällä osalla niin on vähän isommat huoneet. Ja sitten on nämä kylppärit tehty jälkikäteen tänne jokaiselle. Että tämäkin huone niin on yhdistetty kahdesta huoneesta. Täällä on vähän tämmöisiä harjoitustöitä tehty. Poliisit ja sellaiset on täällä käynyt harjoittelemassa ovien aukaisua. Täällä on ihan samanlaiset huoneet. Tällä puolella on useampia huoneita. Täällä on vielä tää alkuperäinen jako ja täällähän on vaan tännekin on tehty tämmönen väliovi. Mutta muuten tää on ennen ollut tämmösiä pienempiä nämä huoneet. Tää on vähän niinku kaksi, on tääkin sitten muutettu. Täällä on nää. Ennen oli tämmöiset yhteiset, mutta siellä on ihan pimeätä, sinne ei nyt nähdä. Joo, eli nyt tultiin tähän takkahuoneeseen. Ja täältä näkyy tämmöiset kauniit rappuset. Näitä pitkin päästään tänne kakkoskerrokseen. Täällä on ihan samanlainen takkahuone ja keittiö siinä. Tuollainen keittosyvennys tuolla paljeoven takana. Täällä on ihan samanlaiset, mutta valosammat täällä huomattavasti. Siinä näkyy on huoneessa tilaa. Eli tässä on ihan samanlainen käytävä. Tässä on sitten tämmönen takkahuone, se on tämmönen mielenkiintoinen tuo ikkuna tänne. Ja tässä näkyy pienempiä näitä alkuperäisiä huoneita. Ei ole sitä omaa vessaa, vaan toi peili ja allas. Allas on kyllä tuosta viety pois. Sieltä löytyy allas.
Tää on sitten se ikkunahuone. Tää on ollut joku toimisto. Ihan vastaavia huoneita täällä. No nyt ollaan hissiaulassa. Eli sama hissi kuin siellä alhaalla. Tuosta pääsee sinne. Rappuset menee sinne sisääntuloon. Ja tässä on samanlainen tommonen ikkuna tonne ja takkahuone, mutta tässä ei ole, tästä puuttuu keittosyvennys kokonaan. Tästä päästään. Täällä on ihan samanlaisia huoneita kuin siinä äskeisessäkin. Niitä ei nyt tarvitse kaikkia katsella läpi. Ja katsotaan tää kylpyhuone, kun tässä on sitten yhteinen tää kylpyhuone, kun ei ole. Ei ole noita omia kylppäreitä noita huoneissa. Samaten toi vessa on tuossa käytävällä, mutta no nyt tullaan taas, tässä on rappuset taas alas. Näiden rappusten takiahan tää joutui sitten loppujen lopuksi pois käytössä tää talo. Ei ne vanhukset pystynyt täällä kulkee. Siinä on takka ja sitten siinä on keittosyvennys ja porraskäytävä on sitten sinne alas. No, siinä on lisää poliisiharjoitteluita. Ja siinä on vedetty, oho, siinä on vedetty ihan ovi puoliksi. Mutta täällä on sitten mielenkiintoisempi tämä vessasysteemi. Tässäkin on yhdistetty nämä huoneet, eli tämä ei ole alkuperäinen. Mutta sitten on tehty tuo kylppärini yhteinen sitten ollut kahdelle huoneelle. Täällä on vessa ja allas ja suihku. Ei ole kuin tanko jäljellä suihkusta. No, mennään toiselle puolelle täällä. Ja sitten ollaankin taas kerran ollaan takkahuoneessa. Tässä on taas hieno rappukäytävä. Ja sitten takkahuone ja keittosyvennys. Ja sitten on samanlaista huonetta täällä kanssa. Ei ole mitään erityistä täällä. Joo, sitten mennään taas. Tähän tää päättyykin ja viimeinen rappukäytävä tässä. No ja tässä on. Täältä löytyy sauna. Täällä oli ennen sauna kellarissa, mutta mä en oo sitä löytänyt sieltä. Eitä se on varmaan purettu. Tuommoinen seinään heitettävä kiuaskin siellä. Joo, jatketaan tästä. Täällä on ihan samanlaisia huoneita ja sen verran pimeitä, niin ei nyt niitä sen koommin täällä kattella. Eli nyt ollaan taas takkahuoneessa. Täällä näkyy näitä huoneita. Ja sitten taas on takkahuone. Siinä on. Sinne on tommosia pyöriä. Sitten on toi keittosyvennys ja rappuset. Ja sitten jatketaan.
Täällä on vähän jotain keittiö- ja toimistotilaa. Ja siinä on sitten viimeinen takkahuone, eli tässä ollaan nyt sitten samassa paikassa, mistä silloin tultiin. Jatketaan sitten tuonne toiseen suuntaan. Eli nyt toiskin sitten. Jännä, tuohon joku jättänyt sukset, mistä tollaset on löytynyt. Sitten on juhlasali. Ja tää on aika komea. Tässä on tämmönen puinen seinä. Pianotkin on jäljellä, on kaksi pianoa täällä. Tämä on aika upea toi kattosysteemikin, mikä täällä näkyy. Joo. Pianojot on vähän kärsinyt. Sitten mennään tänne keittiön puolelle. Keittiö on nyt sitten tyhjätty ihan kokonaan. Keittiökoneista on kaapit vaan jäljellä. Ja sitten noi kylmiöt. Täälläkin on hissi tossa. Ja sitten mennään tämmösen henkilökunnan sosiaalitilan läpi. Sitten on tämmönen upea yhdyskäytävä. Eli toi on nyt toi. Mennään ton porttikäytävän yli. Ja tää on ollut ennen tää osa sitten henkilökunnan asuntoja. Eli täällä on rappukäytävä. Ja täällä oli asunnot ja täällä on sitten vähän mielenkiintoisempi takka. Ja tääkin osasto sitten, kun ei enää henkilökunta täällä halunnut asua, niin täällä on sitten muutettu nämä huoneet, niin potilashuoneeksi tai asuntohuoneeksi, mikä se nyt vanhan kodissa on. Katsotaan täältä. Täällä on jännät nämä pyöreät ikkunat noissa ovissa. Ja täällä on ihan samalla lailla tämmöinen yhteinen pesuhuone täällä huoneiden välissä. Joo, sitten mennään alas. Tässä oli tämmönen teräsovi, oikein valvottu. Täällä on entinen talkkarin asunto, että en mä tiedä minkä takia tää on tämmönen panssaroitu paikka ollut. Täälläkin on ihan mukavan kokoinen kämppä ollut. Yleensä ne talkkarin asunnot on ollut semmosia vähän pieniä.
siirtää kellarin puolelle. Täällä on sitten tämmösiä pimeä käytävä, mutta on sitten tämmösiä sossutiloja. Täällä on joku sänkykin jäänyt. Sitten täällä on nää käsienpesupaikat. Lisää sossutilaa. Se onkin kiinni. Siellä on mielenkiintoinen toi höyläpenkki silloin viimeksi. Täällä on sitten tämmönen niin sanottu perkaustila. Täällä on sitten tuollaista työtilaa ja tämä on kylmiöt ja tuolla ihan perällä on sitten pannuhuone. On vaan kovin pimeä täällä. Täältä on myös siinä on kylmiöiden kone ja kyllä me varmaan nähdään sen verran tuon lampun valossa, että nähdään vähän noita pannuja tossa. No ei paljon nähdä, mutta siinä on öljypoltin ja siinä on kaksi pannua vierekkäin. Takaisin päin, kun täällä on niin pimeetä. Mennään seuraavaan kerrokseen. Ja täällähän on sitten, tässä on portaat sinne ylös keittiöön. Ja sitten se sama hissi, mikä siellä nähtiin. Mutta täällä on sitten pesula. Täällä on vielä koneetkin jäljellä. Täällä on ollut monta konetta. Ja sitten tuommoinen pikku linko. Ja toisella puolella on toinen linko ja lisää koneita. Täällä päin on sitten hieno tämmönen mankeli.
Sitten jatketaan eteenpäin. Ollaan siis siellä keittiön alapuolella. Taidetaan olla kohta siellä juhlasalin alapuolella. Täällä on tämmönen liinavaatevarasto. Mikäs täällä oli vielä? Täällä on näitä kerhohuoneita. Tässä oli tämmönen sovitushuone. Tämmönen paneeloitu. Mä luulin ensin, että tää on saunan pukuhuone, mutta ei se sauna tässä ollut. No, jatketaan. Siellä on niin pimeätä, että mä saan tarkennettua sitä. Eli täällä on tämmösiä kerhoja, opetustiloja. Ne on ollut tukikodella viimeksi käytössä. Täällä on tämmönen keittiötila ja vähän niinku luokkakoon liitutaulutkin siinä. Ja sitten tässä on tämmönen kahvio. Kahvion pöydät. Ja sitten täällä on, täällä kun päästään eteenpäin, niin täällä on ollut joskus ne saunat. Mutta tästä on nyt sitten päässyt sinne aulaan. Se on ollut kiinni, mutta nyt se on auki. Ja täällä on ollut ne saunat, mutta ei täällä kyllä enää mitään näy. Kyllä nämä on niinku, kyllä nämä niinku on vaan säilytystilaa. Eikä täälläkään mitään. Täällä on jotain henkilökunnan sossutiloja. Sitten tää alempana tää talo, niin tää on niin sanottu metsäpirtti. Eli tää oli B-osasto, mikä tarkoitti sitä, että täällä on niinku noille mielisairaille. Eli se liittyy vähän niinku vanhustenhoito ennen tuohon mielisairaan hoitoon sitten kiinteesti. Mutta tämähän ei ole hoitokäytössä ollut enää vähän aikaa, vaan ihan viimeisinä vaiheina, niin tässä toimi päiväkotia ja neuvolaa, että tää siirtyi niinku vanhuksilta lapsille. Tää on sitten jännä, että tää talo, niin tätä on laajennettu jossain vaiheessa. Tähän on tehty tämmönen hissi tänne toiseen päähän ja tässä on aika hyvin onnistuttu jatkaa tätä taloa niin kuin on niin kuin saatu se alkuperäinen ilme kuitenkin pysymään. Eli täällä on sitten samanlainen käytävä. Täältä on jo joku vienyt ovia. Mutta nämä on ollut näitä vanhoja potilashuoneita. Sitten kun mielisairaat
lähti täältä tuonne Pappilanniemeen, niin tänne sitten sijoitettiin semmosia heikkokuntoisempia vanhuksia. Ja täällä on tosiaan näitä päiväkotiaikaisia näitä. Se tässä on vähän erikoista, että minkä takia tätä kuitenkin näin laajamittaisesti remontoitiin, kun sitten tää kuitenkin puretaan. Täältä. No niin, tässä oli kaikki täältä vuoren takaa. Käytiin parissa rakennuksessa kierroksella. Ja tuosta kolmannesta mulla on sitten sieltä kuvia niistä kuvasivuston puolelta. Samoin kuin tuosta päärakennuksesta, mistä mä sain hyviä kuvia ennen kuin sitä päästiin vandalisoimaan. Ja siinä oli sähkötkin silloin vielä toiminnassa, niin sieltä tuli hyvää kuvaa. Eli ei tässä sitten muuta kuin lähdetään täältä poispäin.